Oletteko koskaan miettinyt, että mitä tapahtuu, kun 3.17 kesästä jätkää viettää ihan liian tylsää kesää? No, eipä oltu mekään mietitty ennen kuin oltiin siinä tilanteessa. Ja siinä tilanteessa sitten päätettiin, että lähdetään Utsjoelle. Mutta jos ei muuta siltä reissulta sitten tarttuisi mukaan, niin ainakin puutunut perse. No niin, eli morvaa kaikille. Täällä puhuu Anna Tekki. Nyt me ollaan Joutsassa. Joutsan ABC:llä. Hyvää ruokaa, 5/5. Oliks? Ei. Ja ei. Homma ideahan tässä on se, että vielä noin 2500 kilometriä jäljellä renkaassa pintaa ton verran. Eiköhän me tästä selvi. Matka duke. Voi voi. Näihin kuviin ja tunnelle. No niin Antti, missä me ollaan? Me ollaan jossain. Mä menen kuselle. En mä tiedä, tää näytti siistin paikalla jäädä kuselle. Voi sinne katsoa, miltä näyttää noin ylhäältä. Kenenköhän maita näyttää? Pysy karavaani. Okei, ehkä me vielä kuselle. Tuolla. Okei. Karavaanariralli. Ihan nätti paketti. Sometimes solutions aren't so simple. Sometimes goodbye's the only way. Oh, and the sun will set for you. The sun will set for you. And the shadow. Eiköhän ne ei vielä tossa vaiheessa osannut käyttää sitä GoProita ja sen takia äänet oli aika kauheita, kun se oli tuolla suojakuoressa. Jouduttiin siis tosiaan pelkäämään, että mulla loppuisi rahat kesken ja sen takia me sitten täällä mökissä yövyttiinkin muuten. Oltais varmaan menty johonkin
Oulun suunnille. Joka tapauksessa 450 kilsaa oli suunnilleen takana ja mentiin muun muassa saunaan pohtimaan, että miten jatketaan ja saatiin sitten loppujen lopuksi mullekin vähän rahaa ja niin päästiin jatkamaan matkaa sinne Utsjokea kohti. Mikä meidän suunnitelma tänään on? Tähimaa. Antti, no sleeperino. No sleeperino, kyllä kaljaa. Ei juoda, kun ei oo. Onneksi meillä on hytty se karkottimet. Vitu hieno peili ja hytty. Katsotaan lähikuvaa. Ei täällä oo mitään hytyä. Ehkä se selakoidu nyt tänne. Ehkä se... Mitä vittu makea? Pelottamaan, että meillä loppuu vielä bensa, kun ei tullut johonkin varmaan 200 kilsaa yhtään bensa-asemaa ja sit eksyttiin tänne. On täällä näköjään husseikin. Pudasjärven neste. Täällä näin. Joku, paljon se tästä olisi? 2500 Sodankylää. 270-300 Sodankylää. Siellä syödään kakkaa.
Rovaniemi. Täällä nää mainostaa kovasti, että on joku Arctic Circle. Näkyyhän siinä ja siellä on jotain santajuttuja ja tällaista menoa. Ollaan nyt siis oikeasti Lapissa. Olihan selkyytykin, että nyt ollaan Lapissa. Lapin osavaltio. Mutta joo. Me nyt tässä ollaan sellel hetki Arctic Cafe. Arctic Circle Cafeessa. Ja sit jatketaan sanoin kyllä tästä 120 kilsaa vielä. Sitten ollaan verin. Sitten päästään pystytään telttejä siihen. Tässä on DIY. Tuulisuoja. Helvetin hyvä. Se on vähän niinku tämmönen, mut hienompi. Niin, tää on parempi. Me olemme rantautuneet. Hyvä kaksi. Sodan kylässä. Tai Eke pystyttää telttaa. Ja nyt mäkin pystytän telttaa. Ja no nyt kun tää otti kiinni tänne. Kamera pois. Ei, mä en pistä kameraa pois. Kamera tuulaa. Okei. Luovuta. Älä, no niin, sä katkasit sen. Kiitos. No niin. Aha. Vittu. Antti, please. Jatkamme joskus. Kello on tuon verran. 25 vaille 12. Olemme Sodankylässä. Teltassa vietetty yö oli tosi hikinen ja kuuma. Sitten me siinä pakkailtiin tavarat ja lähdettiin tankin kautta ajamaan kohti Utsjokea. Ja matkahan oli vielä joku 400 kiloa. The DJ playing, you can say what you want. Let's take it high.
on syöty Utsjoen paikallisessa. Hyvät hampurilaiset. Mitä mieltä Antti oli? 4-5 liikaa sipulia. Mitäs mieltä meidän Valtteri? Utkis ei kommentoi. Mut joo, täällä vissiin alkaa pikkuhiljaa loppu akku kyllä vehkeistä ja laturit ei toimi. Koitetaan selvitä. Juu, elikkäs. Olemme Utsjoen leirintäalueella. En muista nimeä. Jos ette käynyt tänne, niin tunnistatte varmaan tästä. Ihmiset mun takana kattoo mua oudosti, kun mä seison tässä hemmetin terassilla ja puhun itsekseni. Mut ehkä mikään ei oo outoa täällä Lapissa. Semmosta jännää mä pistän tohon nyt videoon. Vittu käyä nyt tuolla! Mä haluun käydä tuolla, mitä siellä lukee? Käydään me kattoo tuolla. Mä haluun aina tietää, mitä tuolla lukee. Ja se oli siis niinku vahinko, meidän piti mennä katselemaan, että mitä kylttejä siellä ja kuinka kaukana Norja on siinä. Eihän me sitten tajuttiin, että vittu me käytiin Norjassa oikeasti. Mutta anyways, tässä on pyörät parkkeerattu, tuolla on sauna ja suihku ja semmoista. Huussi, vessa. Meillä on tommonen mökki. Tää on tämmönen pikkualue tässä. Ja näin. Meillä on kaikki ihan freesejä. Niinku aina. Ja mennään kodikkaaseen mökkiin, niin täällä ei näy mitään. Noin, siellä on Eke, siellä Valtsu. Tässä on meidän jääkaappi, jossa on mun tetsi, makkaraa, lihapullia, lisää makkaraa ja fantaa. Tää on niinku poikamiesboksi, tää on tämmönen perussotkunen. Ja tuolla on mun database, jossa mä kattelen meidän videot, mitä me kuvattiin tänään. Mut tällaista mä aloitan kuvaamme lisää videota aamulla. Suunnitelmissa olisi vissiin, että lähdetään samaa matkaa takaisin täältä ja takaisin etelään ja sitten katsotaan missä vaiheessa minä ja Valtsu jäädään pois kyydistä ja eikä sitten kuulemaan niin kova jätkä, että se jatkaa koko matka.
ollaan taas Sodankylässä, täällä näin, missä me oltiin teltassa viimeksi. Ja nyt Antti... Kids, don't use waterproof jackets, very leaky. Eli sen helvetin kallis puhelin on nyt. Paska se oli muutenkin paskana. Niin joo, se oli paskana. Eli älkää ostako S3, jos ette nyt valmiiksi tiennyt ja sitä. Se on ihan kauheeta kurraa. Sori, vielä päälle. Vielä vähän. Ei vittu ampio. Shit. Aikaa Sodankylä ampio. Nyt tähän tuli tähän matkantekoon tällainen pieni twisti, koska Antti kerro meille. We're going in, Houston. Eli nekään ei halua jäädä leiriytymään tänne pidemmäksi aikaa, eli nekin yrittävät kanssani. Olisin halunnut, mutta... Niin, Valtteri olisi halunnut, mutta Antti ei näköjään. Antti haluaa olla kova jätkä. Niin. Mä en tiedä, kun mua rupes houkuttaa se maine ja kunnia, minkä sit saa, kun ajaa Utsjoelta suoraan. Niin, sä voit kertoa isille siitä. Niin, sit sä voit kertoa koko sun loppuelämässä. Tässä näin nyt alle 1000 kilsaa jäljellä, mitä me ollaan ajettu. 400 ajettu? Ei, vähän vajaa 400 ajettu. Ja vielä ei tunnu missään nytte. En 200 kilometrin välein, kun pysähtyy kahville, niin ei oo mitään ongelmaa. Tähän näköjään tottuu. Jep, varsinkin kun on tuliaistyyny perseen alla. No ei vittu, paska. Tota ei laiteta mihinkään videoon. Joo. Ei kai siinä näihin kuviin ja tunnelmiin. Vain 1000 kilsaa kotiin ja testissä. Ei toimi. No joo. Vain 1000 kilsaa kotiin. Onneksi on tämmönen perusaamulenkki. Mulla tuli akkuu lisää. Äsken oli yksi pakki, nyt on kaksi. Se on hyvä. Nyt tulette katsomaan, kun menee hyvää bentsiä. Okei, katsokaa. Kattokaa, kun menee kalliit bentsiin. Fire in the hole. Ei paljon, mutta ihan vähän. Saa muannut tulitikut. Ajoiko sulla bensaa? Joo. Siinä vähän laserkulissa äärettä, mikä tilaa. Kun on liikaa rahaa. Mulle vaan valitetaan, että nää KTM:t muka kuluttaa liikaa. Ei, todellisuudessa meidän pitää kaataa bensaa pois, koska se ei kuluta mitään. Mä oon pissin mun housut kiinni. Joo. Mitenkään se näytti tolle? Mä tein tälleen valtsu vetoketjuun räppäsin. Ei siis pistänyt kiinni. No vittu se menee. Mun pissi itse vaan. Ei, mä en osaa laittaa vetoketjua. Kohta menee ronkelo tonne väliin. Ei se haittaa. Se on ihan täydellisesti. Ihan kuin ripupeja. Tässä on vaan
semmonen ongelma, että toi vehje ei kuluta mitään, niin se ei kerkeä puhdistua kauhean nopeasti. Tehdään hetki venailla täällä. Kuulostaa naapurin derviltä. Ja tämänkin reissun tarjoaa, ei kun ei tarjoa, kun eihän meillä ole sponsoreita. Me katsotaan sit, kun ollaan vaihdettu tulppa. Elikkäs, meidän tilanne oli nyt se, että me oli 1000 kilsaa himaan, 20 kilsaa Sodankylään, ja Dukehan oli sitten oikeasti levinnyt, koska se ei edes enää hörähtänyt. Me koitettiin hinaamista, me koitettiin työntämistä, me koitettiin kaikkea mahdollista, ja vaihdettiin tulppa, ja sörkittiin sähköä, ja kaiken näköistä. No, vikaa ei sitten edes löytynyt, ja niinpä me jouduttiin rupeamaan peesaamaan rätkää takaisin Sodankylään ja sinne me sitten mentiinkin yöpymään. Me selvittiin taas, vaikka sanoin, että ehkä me ei selvitä. Tuke ei toimi. Niin no se voi olla vieläkin. Ei tuo toimi vieläkään, mutta kovasti sitten nyt rassataan siinä. Suurin ongelma tässä on avata ruuveja. Paska pyörä. Vaatii habaa. Ne vuokrattiin myöskin. Tai Valtterin äiti vuokras. Siinä. 17. Niin, no niin. Niin. Ja täällä ei saa sotkea. Tai saa sotkea, mutta pitää siivoa itse. Se on semmoista. Ja meidän huone on tän näköinen. 20 maksaa siivoa. Musta tuntuu, että me joudutaan aamulla vähän siivoa. Tää on luksusmökki. Täällä on kaikki. Ja mä tässä kattelen ikkunasta, kun ne rassaa kotaria ja syön ja juon. Ja nauran ja katon vierestä niin kuin aina. Olimme vain purkamassa Dukea, kunnes kuulin epäilyttäviä ääniä ja katsoin nurkan taakse. Mä en nyt tiedä, kuinka hyvä laatu tässä GoPros on, mutta siitä varmaan näkee, että Racing Bike Sidecar O tekee tällaisia sähköliitoksia. Nää on ihan vitun lapsen kengissä nämä kaikki. En tiedä. Varmaan 7 kilometriä sähköteippiä. Ja erkkaa. Sitä on vielä tässäkin. Toi on vissi jotain vesieristä, mutta elikkä. Jänteen säädin ei maadota. Kävi aikamoinen tuuri, kun käytiin paikallisessa korjaamassa, että sieltä sitten saatiin tilattua motopalvelu. Uusi jännitteen säädin ja se tulee hyvällä turilla huomiseksi nopeammalla postilla. Tää on tehty sähkö
vähän paremmin kuin ne oli. Nyt se sähköhelvetti taas on teipin piilossa. Nyt se ehkä taas kestää huomiseen. Ehkä me selvitään kumminkin. No niin, elikkä mitäs me ollaan täällä 4. päivää kökitty. Kökitty ja yritetty saada tuota Duxteria jynssäämään. Täällä on aika menohikinen tosiaan. Me voidaan Megaforce ja syödä makaronilaatikkoa. On minä ihan vitu herkullisen näköistä. Ehkä teikö se olla vaan metsästään kastikettaan siemenee. Ei vittu, mun Megis on kaatunut. Ei saatana. Mietinkin, että mitä täällä on näin märkää. Siinä on kaikkea Walterin kamat ja... Voi vittu! Tää on ihan täynnä ja nyt se on puolilla. Ei tässä tuu vittu yhtään mitään. Ekaks me vaihdettiin jännitteen säädin, kun se ei maadottanut. Sitten me alettiin purkamaan enemmän. Mä en nyt tiedä, mitä tää näkyy, mutta... Vähän on käämit palannut, sieltä oli lankaa poikennut ja... Kulutusasiahan nää on. Sitten noi oli muljattu vituiksi noi pultit, millä ne oli kiinni ja niitä piti... Niitä olet pistänyt vähän lengolle. Niin, niitä piti sitten etsiä sieltä kaupoista. Nyt sain tilattua uuden staattorin, niitäkään ei ollut hirveästi ylimääräisiä. Eilen ei paljon kuvattu mitään, kun eilen ei mitään tapahtunutkaan. Muuta kuin saatiin osa, jonka piti olla ratkaiseva tekijä. Sitten ollutkaan. Joo. Varmaan aika tahmea lattia tulossa. Ei kai tässä. Sen kummempia. Nyt jos tää päivä vielä täällä joutuu kökkiin ja sitten huomenna saa palikaa ja ylihuomenna aamulla pitäisi olla startti sitten, jos nyt hyvin käy. Siihen asti syödään makaronilaatikkoa. Kävellään Megaforce lattiin. Selvitääks me? Ehkä me selvitään. Ehkä me selvitään. Ne nyt tuli uusi taattori ja se on jo kiinni tuossa. Tiivisteet tuli ja liittimet tuli ja kaikki tuli niin kuin pitikin. Kiitos motopalvelu, Ori Mattila. Toimii paljon paremmin kuin etelän paska. Jep. Enää vaan olisi vähän tekemistä ja sitten katsotaan saadaanko vehkeet toimimaan. Nyt se on teknisesti kunnossa. Enää vaan katteet kiinni ja pahan alle. Öljyt voisi vaihtaa ihan huvikseen kun pääsee kotiin. Meillä oli aika paljon sitä höhöä siellä. Seassa. Kyllä. Nyt se toimii. Nyt se toimii. Valtteri, vai mitä se toimii? Ehkä se toimii. Nyt se toimii. Nyt se toimii. Nyt enää miettii tähän, että puhkeeko Antin takarengas tällä matkalla. Siinäkään ei oo enää hirveästi pintaa. Mutta. Se alkaa vahvasti näyttää siltä, että ehkä me selvitään. Ehkä. Ehkä.
Ja niin me sitten jollain ihmeellä saavuttiin kotiin. No, oli se kyllä mielenkiintoinen reissu ja 1000 kilsaa tosiaan vedettiin putkeen tuossa kevytmoottoripyörillä, että ei taida löytyä ihan joka kolkasta semmoisia jätkejä, jotka on tuommoista tehnyt. Sen verran voi tässä ainakin ylpeillä. Mutta loistava reissu oli oikeasti. Tosi isot kiitokset Tekelle ja Valtsulle, että jaksoitte mua ja mäkin jaksoin ehkä teitä tämän reissun ajan. Mutta näiltä osin tämä video on tässä. Tosiaan kiitokset katsomisesta, jos olette katsonut tämän koko videon, niin respektit siitä. Ja siellä näköjään Valtsu paineleekin aika kovaa kävelytietä. Taisi olla kiire koti. Oltiinhan siinä oltukin jo 8 päivää reissussa. Mutta joo, tykkäilkää toki videosta ja jakakaa kavereille, jos tykkäsitte tästä. Ja se oli sitten semmoinen video, että nähdään seuraavassa. Morjesta!